No sehän se just on, mutta on sit kiva tietää joku, että mihin menee ihan pois ja tihonnaa. No onks se tästä jostain jalassa? Siitä. Siitä sä voit ihan... Siitä sä voit ihan kaapilla! Kaapilla? Miehenä jalat. Joo, ihan hyvä. Kengät, ehkä kengät. Vähän tonne vinksalle. Meillä on enemmän siellä naisella sellanen... Taatuuks sä sitten? Kysyks se? Naisella on enemmän sellanen... Meneekö joku hoitaa tarjoilua siellä vähän vartoa? Ajaa, me innostuttiin nyt tästä niin kovin. Meeri on kyllä siellä, mutta tarviiko Meeri apua? Tämmöiset pidennetyt, niin kuin tiedät. Niin on, tää on pidennetyt. Se permanentti, kun tähän tulee enemmän. Se on mies, tää on mies. Ai tää onkin mies! Tää on tässä. Panna. Tää on niin paksu. Panna taas. Niin on. Kaula pitäis olla ohu. Se on tämän luovan työn suola, että... Eihän ne oo niitten taiteilijoittenkaan tekemät saman kuin se vähän nojataan.